Lindaruutu, naisten liigan avausottelu takana. Vakuuttava 2-5 voitto. Mitkä on päällimmäiset fiilikset pelistä? Tietty tyytyväinen voitto. Vähän ehkä oli ajoittain vähän stressaavaa peliä, kun siinä varsinkin toka puolen alku oli. On se päästä kessiin pari maaliin, mutta onneksi saatiin nopeasti kuitattua ne ja sit loppuun saatiin pelikontrolliin. Ainakin vauhdikas peli. Tuloksen varjossa niin pelihän vaikutti teille aika helpolta, niin tuntuiko sille myös tuolla kentällä, että helppo 2-5 voitto? Ei missään nimessä, että siihen alkuun, pelin alkuun saatiin aika nopeasti ne 2 maalia. Sitten Onssi tuli paremmin pelin mukaan ja teki sen ekan puolen ja lopun meille vaikeaksi. Oli meillä toki maalipaikkoja siinä, mutta niin oli heilläkin. Ja sitten no, toinen puoli aika niin kuin, siinä mentiin aika päästä päähän se alku. Mutta joo, ei missään nimessä ollut helppo peli. Joo. Ja te tulee sitten ensi viikolla vastaan Tipsi, pääkaupunkiseudun kamppailu, niin mitä te lähdette sitten parantamaan siihen peliin? No vähän ainakin pitää jotkut puolustustilanteet hoitaa paremmin. Jos me saadaan noi tehot säilytettyä hyökkäyksessä, niin sitten on tosi hyvä. Joo. Ja ei muuta kuin tsempit kotimatkaa ja tsempit ensi viikon peliin. Ja kiitos Astorista. Yes, kiitos paljon.